Tervetuloa DJ Gridlock. Kiitos ja terve. Itse asiassa Einari Stylman sanoi, että oli joskus joku pienen pieni suunnitelma, että sä olisit tuottanut hänen jonkun kappaleensa. Joo, tai siis... Tai jotain. Joo, mun piti niinku miksata se. Joo. Ja sitten hän oli sille, olikohan se jotenkin huono, kun ei siitä tullut sitten mitään. Ei, mä olin enemmänkin huono, kun mä en vaan osannut, järjestää mun aikaani niin, että mä olisin saanut sen tehtyä. Okei, niin just. Ja mä hoidin se vähän huonosti sillä, että se oli vähän niin kuin sellainen, että mä odotin, että hän jättää minut. Niin just toi klassikko. No joo, nyt mä avasin tästä jonkun syön haavan. Niin. Ei, tässä oli vaan tällainen löyhä silta, hän sanoi, onko Gridlock tulossa tänne? Joo. Hän on tulossa tänne. Nimittäin tänään me juhlitaan sun Silius-albumia. No niin, juhlitaan. Täällä ei ole kukkia eikä kuohuviiniä eikä mitään. Mutta nautitko sä sellaisista eilen, vietitkö sä romanttista ystävänpäivää? No. Joo. Mun mielestä se on, no, romanttista. Mutta vietin aikaa kotona avopuolisoni kanssa auttaen häntä hänen työssään. No onhan se romanttista. Niin, et ei, mä en tiedä, se onko hänen työnsä maalaamista vai jotain. No se oli taas salainen projekti. Mutta siis en mä tiedä, onko se romanttista. Mutta siinä oli sellainen, että tarvitsimme toisemme. No niin, mikä sen kauniimpaa. Mennään Silius-albumiin. Tavallaan sen rakentaminen lähti ainakin erään urbaanin legendan mukaan sellaisesta kysymyksestä, jonka sä esitit Sirille. Kyllä. Mikä se kysymys oli? Se, että kuka minä olen. Mä makasin studioni sohvalla ja mä en ole koskaan käyttänyt Siriä. Ja sit päätin, että mä kokeilen vaan, että mitä sillä voi niin, tehdä. Ja just, että mä luin netistä jotain, että jos osaa oikeat kysymykset, niin sitten Siriltä saa hauskan vastauksen. Niin sitten mä kävin läpi kaikki sellaiset, että missä Jumala asuu ja kuka minä olen ja kuka sinä olet. Ja tällaisia tosi eksistentiaalisesti latautuneita kysymyksiä. Niin. No mitä se vastaa? Se oli aika vastahakoinen niin kuin vastaamaan mitään. Että enemmänkin se sitten oli vaan, että en osaa auttaa, mutta tässä on tällaisia applikaatioita, joista saattaa löytyä apu. Sitten sieltä tuli joku. Millainen applikaatio? No vaikka viestit tuli tai WhatsApp tuli ja... Mihin kysymykseen WhatsApp on vastaus? No ehkä se koitti hienovaraisesti ohjaamaan kysymään joltain niin, muulta. Niin, että kommunikoi please oikeiden ihmisten kanssa. Niin. Se ehkä tunnisti mun yksinäisyyden siinä. Niin. Mä oon keskustellut Sirin kanssa tasan kerran. Mä kokeilin, miten se sanoi, jos sanoi, että mä rakastan sua. Se vastasi, se on mahdotonta. No joo. Se vei jotenkin mun elämästä kaiken, koska mä tajusin, että no tää viimeinenkään olento. Onkohan olento? Niin. Ei. Niin, ei pysty tähän. Mutta mitä se vastasi sitten siihen, että kuka sä olet? Siihen se vastasi vaan, että en osaa auttaa, mutta että nämä seuraavat applikaatiot saattavat auttaa. Ja sieltä tuli se Mobile Pay-viestit ja kuvat. Mobile Pay? Joo. mitä sä näistä aloit konsultoida näistä äpeistä? No mä mietin, että tässä on nyt joku salainen kaava silleen, että mun pitää pummata rahaa ystäviltä, että jos onni löytyy sitä kautta. No löytyykö se? joo, vaikka kukaan ei mitään rahaa lähettänytkään. Niin se kuitenkin sysäsi jonkun myönteisen kierteen. Niin, se on ehkä sitten, että jos itse kun on vähän huono pitämään ihmisiin yhteyksiä, niin sitten jos edes sillä rahaa pummien lähestyy, niin on sekin lähestymistä. Hei totta, toihan on, että jos ei osaa avata niinku keskustelua tai kysyä kuulumisia, niin voi lähteä tosta. Niin, ja sitten kun ihmisiltä kysyy niitä kuulumisia, niin monesti ne vastaa, että no ei tässä mitään kummallista. Okay. Mutta sitten jos sanoo vaan, että hei, mä tarvin rahaa, että voitko lainata, niin sitten se on sellaista niinku vähän nokkelampaa. tai silleen, että pistää ne sellainen tukalaan tilanteeseen. Niin, plus siitähän alkaa kerjytyä semmoinen, että onko sulla jotain hätänä, että mihin sä tarvitset niin, sitä rahaa? Niin, aivan. No mihin sä tarttit sitä rahaa? Tarttitko sä oikeasti sitä rahaa? En mä ehkä muuhun kuin johonkin Jonnin joutuvuuksiin, mutta Siri oli sitä mieltä, että kokeilen nyt. Mm-hmm. Niin. No miksi sä ylipäätään päädyit siihen tilanteeseen, että sä tarvit sitä Sirin apua? Oliko joku tällainen creative block tai joku semmoinen, että mitä mä lähden musiikillisesti tekemään? No mä jotenkin yritin miettiä, kun tuolla levyllä vallitsee paljon semmoisia teemoja liittyen vanhaan teknologiaan. Mm. Ja sitten mä oon kiinnostunut uudesta teknologiasta, mutta sitten mä myös tajusin sen, että Siri on sellainen, että
mä oon aina suhtautunut siihen vähän semmoisena leluna, tai semmoisena, että se on joku kännykän tämmöinen niin kuin hauska toiminto. Niin. No ei se olekaan. Niin, et, kun mä en tiedä, niin sitten mä halusin niin kuin katsoa, että onko tämä nyt sitten joku sellainen oikeasti, että käyttääkö, kun en mä tiedä, käyttääkö ihmiset sitä. Musta tuntuu, että ainakin kovasti sitä pyritään niin kuin lobbaamaan. Että, niin kylläkään jotkut käyttää. Niin, että Siri, tilaa taksi. Niin, aivan. Mikä sua uudessa teknologiassa silleen myönteisesti kiehtoo eniten? No, ehkä vaan, no vaikea vastata. Kyllä se liittyy jotenkin sellaiseen, että me ihmiset ollaan historian saatossa ikään kuin aina kuviteltu olevamme se siinä niin kuin lajimme kärjessä. Päätepiste, niin. Niin, tai siinä niin kuin korkeammassa sivistyksen ja viisauden ja teknologisen kehityksen pisteessä. Mutta sitten mun mielestä jatkuvasti uusi teknologia osoittaa tai muistuttaa siitä, että eihän se niin ole. Mm. Ja sitten, että jos. Niin, että asiat, jotka tänä päivänä on ihan niin kuin selvää kauraa, niin sitten ne on vaikka 100 vuotta sitten tai 1000 vuotta sitten tai milloin vaan ne on ollut niin kuin ihan täysin semmoisia, että ei voida kuvitella. Niin. Sitten mun mielestä tommonen teknologinen kehitys, joka on tällä hetkellä tosi nopeaa ja tiheää, niin se on semmoinen jatkuva hyvä muistutus siitä. Ja sitten, niin, en mä tiedä, kai se vaan kiehtoo siinä samalla tavalla, miten joku lelu kiehtoo lasta. Niin, siis, niinpä. Se on vaan mielenkiintoista. Onko se semmoinen niin kuin laitefriikki, että sä haluat myös niin kuin ihan fyysisesti tutustua johonkin innovaatioihin tai vaikka jotain musatekniikkaa koko ajan? En mä mitenkään siinä kärjessä kulje. Et enemmän mua... Kärjen tuntumassa. Niin, en mä tiedä. Mua kiehtoo funktionaalisuus ylipäätään monessa asiassa. Ja sitten just, että tämä Siri, joka on funktionaalisesti varmasti, tai että funktionaaliseksi työkaluksi ajateltu, niin sitten se oli vaikka sellainen, että en mä ole ikinä ottanut sitä haltuun millään tavalla. Mm. Sitten mä ajattelin, että täytyy kokeilla. Ja sitten toisaalta sitä funktionaalisuutta aina heijastaa siihen omaan tarpeeseen, että no tarviinko mä tällaista. Että en mä koe tarvitsevani älykelloa. Mm. Ja sitten toisaalta mun mielestä joku faksio, mieletön laite. Niin, mikä on muuten tuommoinen vanhan teknologian laite, jota sä oot ihan paskana, että sitä se alkaa olla syrjäytetty? Tai mitä sä haluaisit takaisin? En mä osaa sanoa. Mä en tiedä, tarvitaanko me sinänsä takaisin montaakaan asiaa. Mun mielestä se on ihan mielenkiintoista, että puhelinvastaaja on sellainen juttu, että siinä on varmaan tapahtunut viimeiset ikään kuin teknologiset päivitykset tai kehitykset varmaan samaan aikaan, kun se keksittiin. Niin, tai silleen, että niin, puhelinvastaaja on edelleen yhtä kökkö, kun se on niin aina ollut. Ja sitten jotenkin luulisi, että sinne pystyisi laittamaan niin kuin jonkun hologrammin ja edes hyvälaatuisen ääniviestin. Mutta ei. Ei, se on mahdotonta. Musta se on jotenkin liikuttavaa ja se on musta ihanaa, että se ei kehity millään lailla. Niin, että sitten kun soittaa sinne niin kuin taksikeskukseen ja joutuu siihen jonoon ja sitten sieltä tulee Lenny Kravitzin joku biisi, niin sitten kuuntelee vaan, että eihän tästä saa mitään tolkkua, että tämä on vaan sellaista niin kuin kunnon puuroa se äänenlaatu. Niin. Se on sinänsä mielenkiintoista, että soittaa voi kuitenkin niin kuin maailman ääriin, ja sillä, että ääni on kristallin kirkas. Mutta sitten tuo puhelin vastaa jotenkin sellainen, en mä tiedä, ei sitä varmaan kukaan tarvii enää mihinkään, mutta silti se on tuolla. Niin, niin. Ja sitten että kyllähän tuonne, niin että mihin tahansa Aspaan soittaa, niin aika usein se joutuu jonottaa ja sitten kuuntelee sitä jotain yhtä biisiä loopilla. Joka on aina Lenny Kravitzia. Joo, useimmiten. Useimmiten. Hei, mennään takaisin Siliukseen. Mitkä on, tai mitä sä haluaisit tehdä, tai mikä oli sun ensisijainen tavoite, mitä sä haluaisit musiikillisesti, jos ei mietitä tekstuaalisesti, mitä sä haluaisit selvittää tällä albumilla, mitä sä haluaisit tehdä musiikillisesti? Ehkä mä halusin vaan onnistua tekemään levyn, joka on mun siinä niin kuin jotenkin mun omassa manerismissa itselle kuitenkin jotenkin uusi ja mielenkiintoinen. En mä tiedä. Sitten ehkä mä halusin onnistua tekemään räppilevyn, joka ei liikaa nojaa aikaan. Mm. Siis silleen, ajattomuus on vaikea asia ja se ei ole aina myöskään välttämättä
mielenkiintoisin asia. Tai silleen, että jos me fiilistellään vaikka jotain 50-luvun huonekaluja, niin siitä jäisi paljon pois, jos ne olisi ikään kuin ajattomia. Siis silleen, että me pidetään niin usein jugendtaloista, koska ne hehkuu sitä on vanhaa aikaa. Niin. Että siinä mielessä ajattomuus ei välttämättä ehkä aina sellainen pakollinen tavoite. Mutta ehkä tällä levyllä mä halusin jotenkin tehdä sen levy, että siinä voisi ehkä olla jotain ajattomuutta silleen, että se on 2000-luvun levy, mutta siitä ei välttämättä nyt osaa sillä lailla pinpointtaa, että no, noi rumpusoundit 2016, eikä yhtään sen enempää. Niin, mitkä noita spesifejä asioita on, mitkä pitää silloin karsia pois tai varoa, että niitä ei käytä, jotta se ei sitoudu liiaksi tähän vuoteen? Mä en oikeasti tiedä, koska sit musta tuntuu, että ihan sokkona on vaikea toimia, että pitää, tai mä koen, että mun täytyy olla jotenkin vähän kartalla uudesta rap-musiikista, jotta mä voin sitten miettiä, että mitkä siellä on niitä niin kuin määrääviä elementtejä ja sitten miten mä manipuloin niitä tarpeeksi, että mä pääsen niistä vähän niin kuin pois. Mutta sitten myös se, että tietää sen ikään kuin lähdemateriaalin tai sen oman tutkintamateriaalin liian hyvin, niin musta monesta ratkaisusta rupeaa tulemaan niin itsetietoinen, että sitten se ei ole enää mielenkiintoista tehdä. Niin sitten kai se on joku sellaisen niin kuin sopivan tiedon määrän ja tietämättömyyden välissä haahuilu sellainen. Kultainen keskitie. Niin, se klassikko. Niin. Ja sitten ehkä myös vaan se, että kuuntelee jotain muutakin kuin sitä, mitä yrittää tehdä. Mitä se oli se joku muu, mitä sä kuuntelit tätä levyä tehdessä, joka oli jotain ihan muuta? Varmaan joku Arvo Pärt. Okei. Tykkääksä Arvo Pärtistä? Joo, rakastan. Mistä hänen teoksestaan eritoten? Osaatko nimetä? No. Ei tämä ole mikään niinku sellainen visa. Niin, en mä tiedä. Mulla on 2 vinylilevyä häneltä. Toinen on, onko se nyt sitten se Tabula Rasa? Joo. Ja sitten, vitsi, mikä se toinen on? Mä en muista. No ei sen. Ei silloin, ei se ole niin oleellista. Toinen on ainakin se Tabula Rasa. Niin. Joo. Kun me synnytetään jotakin tähän maailmaan, vaikkapa tällainen albumi, niin me on joku tietty tyyppi tai taho, jonka reaktio me odotetaan sellaisella erityisellä jännityksellä, että mitäköhän se sanoo tästä, niin kuka on sulle se tyyppi ja onko se jo sanonut sen jutun tai antanut arvioon? Niitä on monia. Kyllä se on ehkä sitten valtaosa omasta lähipiiristä ja muusikoista, joiden tekemisiä ja näkemyksiä itse arvostaa kovasti. No muun muassa levyllä vierailevat Paperi T, Tuutti Mörkö ja sitten tietty väki tuolla kotona. Mutta ei se ole niinkään, etteikö ikään kuin kenen tahansa mielipide olisi silleen siisti juttu. Mutta ehkä sellaisten, mä kuitenkin totakin levyä tehdessä, niin mä monien kanssa juttelin niin kuin siitä tekemisestä ja siitä, että mitä mä hain, niin sitten että joskus jos pääsee sellaiselle levelille tyypin kanssa, jos tulee sellainen olo, että se niin kuin ymmärtää, mitä mä yritän tehdä ja ymmärtää ne, niin kuin, mitkä on mun keinot ikään kuin koittaa lähestyä sitä onnistunutta lopputulosta. Ja sitten jos sillä on vielä jotenkin kyky kuunnella tai tarkkailla sitä, että onnistuinko mä näissä tavoitteissa, niin sitten jos sellainen tyyppi sanoo, että hyvin tehty, niin en mä rupea niin kuin vastaan väittää. Niin, no mutta sehän on poikkeuksellisen hienoa, jos ja harvinaista, että jollain on se kyky nähdä se. Niin, se on ihan totta. Kun ei polku. Itsellä varsinkaan ei niin kuin aina ole, kun on sen verran lähellä sitä tekemistä itse, niin sitten kyllä se on sellaista, että mulla saattaa olla monta biisiä tai monta biittiä, mistä mä oon silleen, että no, en mä tiedä, onko nämä hyviä. Niin. Vaikea sanoa. Mutta helppo sanoa, että minkä biisin sä valitsit meille tähän lopuksi kuunneltavaksi tältä levyltä ja miksi just sen? No mä ajattelin, että se on levyn joka biisi ja tässä on tämmöinen luomiskertomus. Niin sitten päästään niin kuin vihdoinkin laittaa kaneetti silleen, että Gridlock on luonut maailman.